niin se sitten niinku tohon, mä törmäisin siihen, kun mulla on tää 1 HP, niin mä olisin kuollut. No sieltä tuli sitten KV2 kaksi kertaa ja muuta vähän yksi nytten. IS-kutosella sori nyt, en millään menisi. Oho! Oho! Se vähän veteli. Ja että KV2. Mikäs siinä? Häränpölyä ruveta heittelemään silläkin sitten. WC, tuolta otetaan sitten taas tuo. Vanha kunnon pool box. Jättää pukas vai? Voi olla, että se teki tossa vaiheessa niin uuden niin kuin ton tiedoston, videotiedoston tolle sitten mun kovalevylle. Se tekee pienen pätkäsyn tossa tolla ihmeellisesti. Vähän bugas varmaan sulle. Heavy nurkkaukseen vaan. Jaha, tänne ei tuosta paljon ketään muuta sitten. Yes. Niin nyt, tästä tulee aika lyhyt matsi sitten, pojat. Taisi kun toi lööve menee mun taakse. This is my place. Go away. No, selvä. Jää sitten siihen. Tano pää. No niin, ärsyttäviä tommoset kaverit, jotka tunkee ihan varomattakin eteen. No se ei kyllä yritsi. Okei, toisaan mennään ekaan. Tulossa tiikkukakku. Tuolta on tulossa löyly. No niin, sitten meidän TD:t on kadonnut tuolta justiin ammuskelemasta. Yes. Tää on Big Dicki paljon apua nyt. No, miksi jotain saa aikaiseksi? Okei. Nohan siis löyvelähän helvetin hyvä penni tässä tykissä, mutta okei.
Se on järkyttävän iso toi väli tossa toi 80 astetta siinä, että se on autobounce. No, paljon täällä oli sivupanssia, 75 vai 70? Vai 50? 75, tuplauksella niin saa, mitä, 150. Ja tuolla penniä, mitä, 234? Vai jotain siihen malliin, enemmän kuin sillä. Turhaan yrittää, mutta pitää yrittää. Perkele. Perkule pojat. Heavy puolelta pitäis varmaan mennä, vai pitäisikö mennä tuossa keskeltä? Niinku ihan lippua kohti. Pitäisikö vetää lippua kohti? Nee. Niillä on E-satanen, niin mennään kiusaan hevejä tonne nurkkaan. Niillä on enemmän hevejä itse asiassa kuin meillä. Too many heavies. Put. Hei, jo eteenpäin, ei sano mummo lumessa. TD-täkään ei ole niin paljon, että pitäisikö vetää taas semmonen vähän niinku hullun rohkealla, tai tyhmän rohkealla mieluummin, sanotaan ennemmin näin päin. 50 Pertta ja E-satanen. No E-satanen nähtävästi tulee tänne, muusta en tiedä tarkalleen. Noin sulla hieno venäläinen tankki. Tosi hieno. Jaa, ei saata, ne on niinku tuo ylhäällä. Keskellä ei mitään. Ja, se heitti hyvin peilit. Miitä maus, follow me. Follow the big fat thing. Tässä tykissä on hyvin paljon tätä depressioa, niin se on ihan hyvä puoli tässä vehkeessä myöskin. Yllättävän paljon. Niin iso. Voi sinun, siä tönnäät minuun niin hyvin, että oikein kutittaa takapuolesta. Se on oikein kivaa, kun vähän pökitää. Vähän pökitää, niin se tekee hyvää. Kato moroo. Kato, se ampu kultaa, koska se ei pääs mit muut läp must. Tänään nuuppa. Tänään nööppä. No se HE-tä saat paukuttaa vaikka kuinka. Mennään, ei me diikäppäänkaan. Tuo on hyvässä paikkaa, ei mun muuta sano. Oi. It feels good, man. Very good. Even 100 versus mouse.
Ivan 100, I want to fight you. I want to fight you. Man versus man. Versus tank. What? Se paussas HE musta. Nehehe. Meni ku pupu pöksy. Meni pupu pöksy. Ja maus. Maus tullo ja maus menne ja hiittiä vaan syödä. Nyt mennään vähän ammuskelen, oita tuossa päätsähtäkin vielä. Oi hitsi, mä en pysty ampumaan niitä. Oi hitsin pimpulat. Miksi ei tää vois ajaa vaikka 40? Nyt ois hienoa vähän niinku törmäillä tällänen. Siellä on tommonen kakkakikkare. Ammutaan kakkakikkareita. Hauski haluu vähän kakkakikkareita. Siellä on se neljys, se on ärsyttänyt mua koko tämän pelin. No se saa ärsyt tähän lisää. Se ei saatu maussiin juuri yhtään. Nyt voitais mennä vähän käppimäänkin. Tuo kakkakikkare saas lentää pois helvettiin. No hyvä. Ärsyttääkö tämä? Se on tarkoituskin. No ei sitä ole mitään väliä, jos tuolla neljys on muun perseeseen. No niin paljon armoria takapuolessa, että se ei pääse millään läpi mun mielestä. Kato, kun maus tulee raiskaan sut, ei kun siis ampuun sut. Pitäisikö sitä rämmätä? Voisi sitä yrittää. No niin, se on 110. Voisi sitä yrittää. Täällä on kyllä niin paljon pieni HP se vehkeä, että toi kyllä pelkää minua niin paljon, että ammutaan se pois. Sitten tuo tiikeri se pilasit minun tiikeri kakkostapoon. No niin, maus vaan tulloo, maus ei kiinnosta. Siellä on se neljysi. Ja se kakkakikare. Siellä on se... What the fuck? Random crash. Oh, voi vittu. Ei jumalauta, mikä vitu random crashi tää oli? Ei helvetti. Ei jumalauta perkele, saatana. Älä nyt vaan rupea sitä yrittäen siellä helvetti EU1:lle pistää. Ei vittu, mä inhoan tätä vehjettä. Sä et tiedä, missä mä asun. Enkä mä kerro sitä. Muuten täällä tulee hirveästi tommosia poikia kattelemaan, kun mä pellaa. No niin, voisiks sä mennä jo pelliin? Tää on ihan tylsää. Ai helvetti. Sinne meni perkele, hyvä peli loppu. Ei jumalauta. OT5 mentiin siinä. No ei siinä onneksi siinä lopussa paljon mitään menetetty. Joo. Nyt on kyllä jotain tässä niinku, jossain modissa nyt on vikkaa. Varmaan toi Gnomefatherin modi nyt alkaa vetää viimeisiään, kun siellä on niin paljon tankkien ääniä nyt päällä, niin se vetää kaikki sumppuun noissa resurssit koneesta, niin se kaatuilee tässä sitten. Ja mikäli oikein muista, niin Gnomefather ei näitä äänimodia enää tämän jälkeen päivitä, että se saattaa olla, että joutuu menemään niillä helikutin mopoautoäänillä sitten loppuelämän tällä näin, mutta joo. Oh, helvetin kissa, eli helkätti. On se ihan hauska, sitä nerfattiin ihan helvetisti jossain vaiheessa, mutta on se ihan hauska, mutta... En mä enempää tätä enää sitten rupea itteni kiusaamaan tässä näin, kun tuli ihan hyvä loppu mausmatsi, vaikka veti saatana
kaatui tuossa lopussa, niin tämä helikutin peli kokonaan. Ei sitä mitään oikeastaan missattu. Katsotaanpas, mitä siinä tapahtuu. Jos... Sorry, no default. Perke. Joo, eiköhän se riitä täältä enää. Mä yritän saada sitä yhtä kiveveitä tehtyä tässä parin päivän sisään. Yritän tosissani, mutta en tiedä, tapahtuuko sitä vähän aikaa, mutta jees. Hyvä on. Kiitoksia tästä ja menkää nukkumaan, niin pääsette kouluun kautta töihin huomenna. Minä menen lomalle!